Moro etäopiskelijat. Mä oon Louhivaaran UPA JYPistä. Moro. Itsellänikin kotona 3 lasta tällä hetkellä etäopetuksessa. Tai 2 on koululaista ja 1 on päiväkotilainen. Että meidänkin päivät alkaa aamulla yhteisellä aamupalalla syödään ja sen jälkeen tytöt tekevät koulutehtäviä ja katsotaan ne sitten yhdessä läpi ja kyselevät apuja sitten, jos tarvitsevat niihin. Ja pojan kanssa sitten touhutaan kaikkea muuta. Leikitään siinä aamulla ja laitetaan valmiiksi, että ollaan sitten valmiina lähtemään yhdessä ulos. Ja sitten ulkoilla aamupäivällä siinä ja tytöt on paljon tehnyt kaikkia erilaisia leikkejä kehittäen siinä, että keppariratoja ja mitä milloinkin ne siinä touhuu. Ja pojan kanssa pelataan lätkää ja pyöräilty ollaan paljon ja opeteltu sitä hommaa. Ja kaikenlaista vaan yhdessä ulkoiltu ja koiran kanssa ollaan lenkkeilty ja tytöt on sitten tehnyt erilaisia agilityratoja koiralle ja koirakin saa oman osuutensa tästä etäopiskeluajasta. Ja sitten syödään lounas ja sitten taas tehdään vähän koulutehtäviä päivän mittaan ja sitten taas ulkoilla. Että meillä menee aika rutiininomaisesti on mennyt nyt nämä saatu menemään nämä päivät tästä. Että se on hyvä, ettei kerralla jää yhteen asiaan kiinni, vaan että tekee aina vaihtelee vähän sitä ärsykettä kanssa siellä ja sitten jaksaa myös opiskella paremmin, kun ulkoilee vähän väliä ja sitten muistaa myös syödä hyvin. Ja ehkä omasta kouluajasta tulee mieleen, en ole koskaan ollut mikään maailman paras ja kovin lukija, mutta aikoinaan oma lempparini oli viisikko ja viisikkokirjat. Siinä en nyt montaa niitä lukenut, mutta yksi paras oli viisikkoa varastettu vaihdepyörä ja se oli niin hyvä, että sen luin sitten vissiin useampaan otteeseen. Että siinä on hyvä kirjasuositus porukalle, jos miettii, että mitä tässä sitten touhuilee, jos on koulutehtävät tehty ja kaiken muun. Että ei mitään, kaikkea hyvää tsemppiä sinne vaan porukalle, niin mennään tästä eteenpäin.